tämmöistä teknistä suunnittelua. Suunnitteluassistentti on se ammattinimike. Ja teknisessä suunnittelussa käydään läpi eri tekniikan alojen perusteet, eli rakennustekniikka, kone, LVI ja sähkötekniikan perusteet. Ja lähinnä tietenkin suunnittelun kannalta. Alaan sisältyy ensinnäkin esimerkiksi vaikka asemapiirustanteko ja kaikki detaljipiirustukset, korjauspiirustukset ja sitten näitä elementtejä sekä myös 3D-mallintaminen ja tulostaminen tulostimella. 3D on suuressa osassa tietenkin kans opetusta ja sen mahdollisuudethan on ihan rajattomat, että sehän laajenee koko ajan. Meillä on 3D-tulostaminen ollut about, olisikohan 5 vuotta ollut tapetilla. Kappaleet suunnitellaan 3D-malliksi Inventor-ohjelma ja sitten ne käännetään erilaisten ohjelmien kautta noihin koneisiin ja sitten koneet alkavat myllyttämään. Tällä alalla on hirveästi mahdollisuuksia. Että tästä voi just mennä joko niin kuin rakennusinssiksi tai sitten vaikka tekniseksi insinööriksi todella helposti. Me lähdetään oikeastaan aika yksinkertaisista asioista liikkeelle. Ei tarvi olla mikään nörtti, että tulee tänne. Jos on kiinnostunut, niin se riittää.